Morjens. Aina välillä, niin kuin monesti muullonkin, tulee mietittyä näitä asioita. Ja mulla on semmonen nyt tässä viimeisten vuosien aikana niin semmonen sana. Semmoinen sana kuin totuus. Eli totuus sanana. Niin mä oon miettinyt nyt sellaista totuuteen liittyvää asiaa, että kun me nyt kaikki tietenkin tiedetään, että mitä totuus on, ja jollekin toisen totuus on toisen vale ja toista päin. Ja ennen kuin kirjoitettiin kirjaa, painettiin kirja tai kirjoitettiin kirja, niin se oli totuuden sanaa, kun se oli painettua sanaa. Sitten meille tuli radiosta tulevat uutiset ja uutisista tuli totuuden sanaa. Sitten meille tuli televisio ja televisiosta uutisista tuli totuuden sanaa. Ja nyt sitten, kun avataan vähän tätä totuuden sanaa sillä lailla, että kun kaikki ei niin kuin olisikaan totta. Että ajatelkaa, jos koitellaan, että vaikka opettajaa. Että opettaja kertoo asioita ja opettaa niin kuin oppilaille asioita, niin se on niin kuin totuuden sana, totuutta. Sitten kun isä tai äiti opettaa lastansa kasvamisessa, tai yleensäkin opettaa lasta, niin isä ja äiten sana on lapselle totuuden sana. Ja tosiaan nuorelle oppilaalle tai vähän varttuneemmallekin opettajan sana on totuuden sana. Ja sanotaan, että se totuuden sana on ollut vielä enemmän silloin 50 vuotta sitten oppilaille, kun opetettiin sitä karttakepillä sormille sitä totuuden sanaa. Mutta jos nyt palataan tähän totuuden sanaan, että totuus. Ajatellaan, että kun uutisissa esimerkiksi, oli se sitten Yle tai mikä tahansa uutinen, kymppiuutiset tai mikä tahansa uutiset, ja tulo on sitten miltä tahansa kanavalta, niin se uutinenhan on aina jostakin lähtösi. Onko meillä omia journalisteja tai ihmisiä, jotka kerää niitä uutisia ja niin kuin etsii sitä totuutta? Vai onko se nykyään jo paljolti sitä, että sitä uutista jaetaan vaan? Et siis on saatu uutinen, jota jaetaan totuutena kansalle, radiossa, televisiossa, mahdollisesti internetissä, erilaisissa muissa palveluissa. Ja se uutinen on saatu jostain. Ja sitten tietenkin pitää aina muistaa, että mistä se uutinen on saatu. Eli onko se uutinen nyt sitten journalisti itse jalkautunut ja nähnyt itse sen tapahtuman ja tehnyt siitä uutisen? Ja se on totuutta ja totta. Vai onko se saanut toiselta uutisfirmalta uutispaketin, jonka ne sitten julkaisee sen uutispaketin sitten omissa valtiollisissa tai niin valtiollisissa uutisissa sitten, joko mainosvetosissa tai verovetosissa uutisissa. Niin
Miettikää sitä tilannetta, että jos niihin uutisiin ei voi enää luottaa. Ja mun mielestä tämä tilanne on tullut ja tämä tilanne on ollut, että niihin ei voi enää luottaa. Niihin uutisiin. Mutta miettikää sitä. Miettikää sellaista ihmistä, joka on tottunut koko elämänsä uskomaan totuutena kaikki uutiset, mitä on tullut televisiosta tai radiosta tai mitä on kirjoitettu lehdessä. Se on ollut totisinta totta. Ja se on ollut totuutta. Miettikää. Miettikää sellaista ihmistä, joka nyt sitten jostain syystä herääkin siihen, että ei jumalauta. Nämä uutiset ei pidä paikkaansa. Tai nämä uutiset ei kerro kaikkea. Tai nämä uutiset välttelee aiheita. Miettikää.